Mun yksi kaveri houkutteli pitkään mua osallistumaan polkujuoksutapahtumaan. Mä oon ehkä itse enemmän suunnistaja, mutta ajattelin, että kaikkea pitää kokeilla. Ja niinpä mä sitten toukokuussa 2023 ajelin tonne Rukalle Kuusamoon. 3, 2, 1, go! Pitäkää hauskaa! Syökää herkkuja! Tuossa hommassahan kävi sillä tavalla hassusti, että tää mua houkutellut kaveri ei itse päässytkään mukaan, joten tuolta mä sitten lähdin Hautajärveltä toukokuiseen yöhön ihan ummikkona juoksemaan kohti Rukaa. Vähän reilu tunti juostu. Aika juurakkoista on ollut tää alku. Tasaisen vauhti, tai semmonen tasaisen leppoinen vauhti. Mulla ei tosiaan ollut ajatuksenakaan kirja mitään kovaa vauhtia, vaan enemmänkin fiilistelee ja nauttia matkasta. Ja kyllähän toi kesäyö, valoisa kesäyö oli kyllä ihan sikahieno kokemus, täytyy sanoa. Kyllä on kevyt. Siisti oli toi koski. Vaikka kaveri ei ollutkaan mukana, niin tuossa reitin varrella oli kyllä paljon porukkaa, kenen kanssa tuli vaihdettua ajatuksia ja jutusteltua niitä näitä. Ja kyllähän tuo reitti on tosi siisti tuossa Karunkierroksella. Siellä on aika paljon vesistöjä ja riippusilta ja tuommoista kangasmaastoa, polkua. Kuitenkin sen verran teknistä, että siinä täytyy niinku ajatus olla mukana tuossa hommassa ja hereillä, ettei nilkat vääntyille tai tuu muutakaan vahinkoa. Siinä täytyy näköjään ensimmäistä 42 kilometriä, aikaa 6,5 tuntia ja riisatteli. Ei tosiaankaan mitään vauhdihurmaa ollut tossa. Ja itse asiassa lopun tuli niinku vieläkin hitaammin. Se oli aika mäkistä se loppu. Tämmöisiä loppuvastuksia. Valtavaara ja Rukan nousut. Juoksit tässä nyt sitten. Tuossa kohtaa oli jo yli 13 tuntia matkaa takana ja naamasta näkee, että pikkusen jo väsyttää, mutta niin vaan sieltä sitten maali kuitenkin lopulta häämötti ja Rukan äänet alkoi kuulumaan. Mikko Puolitaival ja Janne Sauhkonen, tervetuloa! Aika lopulta 14 tuntia 45 minuuttia ja hieno puinen pikkumitalli palkinnoksi. Jos mä tänne vielä uudestaan joskus lähden, niin otetaan sitten vähän tuosta ajasta pois.